Tervetuloa Katri Ylösen opetustuokioon. Opetan teille mentimeter.comin käyttöä. Menkää osoitteeseen www.mentimeter.com, josta pääsette kirjautumaan tänne sisälle joko Googlen tai Facebook-tunnusten kautta tai luomalla oma tili. Minulla on jo oma tili, joten pääsen täältä Go to Home suoraan omalle tilille. Tästä pääsette luomaan uuden kyselyn, New Presentation. Tästä valitsen yleensä tämän Katris Team. Vasemmalla näkyy New Slide, josta pääsette luomaan uuden esityksen. Täältä voi valita, haluatteko kysyä valmiita vastausvaihtoehdoilla olevaa kyselyä vai esimerkiksi sanapilveä. Minä käytän nyt tässä tätä sanapilveä. Oikealla näette tämän question-kohdan, johon voitte sitten kirjoittaa sen haluamanne kysymyksen. Täältä voitte lisätä myös siihen kuvan, click to add image, joko joku oma kuva omalta koneeltanne tai sitten tämä valmis kirjasto, josta löytyy vahvasti kuvia. Valitsen nyt vaikka tällaisen ja tallennan. Voisi myös tehdä kyselylle nimi. Täällä vasemmalla näkyy nyt Untitled Presentation, joten tämä poistetaan ja kirjoitetaan tähän uusi kuvaava kyselyn nimi, vaikka fiilikset. Ja kun siitä menee pois, niin se tallentuu sinne tuolla nimellä. Nyt kysely on jo itse asiassa valmis. Ja pääsette täältä oikealta present-näkymästä jakamaan sen opiskelijoille. Pyytäkää opiskelijoita menemään tuonne menti.com, mikä näkyy tuolla yläkulmassa. Heille avautuu koodi, mihin he näppäilevät tuon koodin 49561643. Koodi on aina sitten eri, kun tekee uuden kyselyn. Vastaan tänne nyt jotain, jolloin ne vastaukset tulevat aina suoraan tähän esille. Näin saatte tähän muodostumaan vähitellen sanapilven, jota voitte sitten yhdessä opiskelijoiden kanssa läpikäydä. Tästä kokonäytöstä pääsee pois ESC-näppäimellä ja täältä sitten nuolesta takaisin sinne omalle näytölle. Täältä voi myös hallinnoida Manage Results, jossa pystyy esimerkiksi poistamaan kaikki vastaukset, jos haluaa käyttää samaa kyselyä uudelleen. Tai katsomaan View Results, josta näette sitten, että yksi vastaaja on vastannut. Tällainen on mentimeter.com, antoisia hetkiä Mentimeterin parissa.